Mutta okei, lihavanakin voi tehdä monia asioita, vaikkei nyt kävely välttämättä aina niin helvetin hyvin luista, niin vesijuoksu on ihan saatanan hyvä laji, todellakin. Mä oon varmaan 10 vuotta vesijuossu ja edelleen ihmettelen, että mikä vittu siinä lajissa lihottaa. En oo grammaakaan laihtunut päinvastoin. No en mä tarvi kyllä nykyään sitä vyötäkään. Mä oon vyötärö ja perse nousee pintaan kuin korkki joka tapauksessa. Ja Tampereella oli yksi uimahallin remontissa. Mä menin sinne lihavan ystävättärni kanssa. Eikä se siis meidän takia mennyt remonttiin, mutta... Meille sanottiin, että voitteko te mennä veteen vaan yksi kerran. Niin otin vittuiluna sen. Ja seuraavalla kerralla sinne vesilaitoksen rekantaan vittu kusen sinne altaan. Kaikki lihavat ei ole nimittäin lepposia.